Morjesta pöytää vaan. Tässä on nyt tämmönen pieni prosessi, että viini lopettiin käymisen ja se on nyt ei oikein käy. Ja... Poika kuoli. Poika kuoli ja... Avataan sitä kansi kirveellä auki. Tässä on tämmönen... 26 litraa ois. 60 litraa ois, niin. Se päätyi nyt, kun ei käy, niin ei se päätyi ikävä kyllä tänne, että se lopetti nyt kuolemiseen, että... Kiva yritetty tämä. Kahteen kertaa käynnistää uudestaan, mutta että... Ei tuu kauppaa. Ei lähde käyntiin, niin ei lähde käyntiin. No. Bakteeri on tappanut sen. Niin bakteeri tai joku muu virus on tappanut sen nyt. Nyt ikävässä kyllä päätyi tonne, että... Onko vielä lämmit? On. Sinne menee hyvä viinit. Viinit tai viinit, vittu. Kuoli, mikä saatan. Ei lähten käynti enää. 3 päivää se pulputteli tossa. Ei enää. Ostettiin tänään turpehivat siihen ja niin paskain, ei se. Ei lähde käyntiin, ei lähde käyntiin. Ikävä tosiasia, mutta tota... Kiljuakaan tästä ei enää saa. Ei saa. Ehkä etikkaa saa ensi kesä. Nähtää. Sinne menee. No, vähän väittää. Sinne menee. Sinne meni. Ei oo paska pohjalla. Sinne meni. Voi voi. No, ehkä ensi kerralla. Katsotaan kesän. Näihin kuvia ja näihin tuli, mitä tähän.